kysymään kysymykset täältä kaukaa. Pysytkö edelleen aiemmassa kannassasi, että Daavidin linko oli järkevä ja oikea hankinta, vaikka tämä siihen käytetty summa, yli 300 miljoonaa euroa, on nyt osa kansanmurhaa toteuttavan valtion puolustusbudjettia? Miltä sinusta tuntuu se, että Suomi rahoittaa palestiinalaisten kansanmurhaa satojen miljoonien arvoisilla asekaupoilla? Gazassa on kuollut vähintään 20 000 lasta. Milloin te aiotte tunnustaa Palestiinan valtion? Miksi Suomi on katkaissut kauppasuhteet Venäjän kanssa, mutta ei tee samaa Israelille? Kuinka meillä voi olla merkittävää puolustusyhteistyötä sellaisen valtion armeijan kanssa, jonka johtajasta on annettu kansainvälinen pidätysmääräys ja jota epäillään rikoksista ihmisyyttä vastaan?